näin jo 2,5 minuuttia pelattu ja pelitappoja ei ole ollut ja vähän sellaista hässäkän makua kummankin pelissä on. Jutila Rännin kautta Kapaselle ja Kapanen ja Tikkanen painaa perään. Siellä on Curtis Joseph maalista. Tikkanen kaivaa kiekon sieltä ja kovaa taklauspeliä heti. Suomalaisilla avautuu tilanne maalin eteen ja siellä on Josephin polvillaankin ja Tikkanen menee yhdessä maalin taakse Ylösen kanssa kaivamaan kiekkoa. Ja nyt on vaikeuksia Ilmäkään noin, ei pääse purkamaan, vaan jälleen Ylönen kieltää juuri siellä on suomalaispelaajia. Mutta purkukiekkoa ei tule vieläkään taitava peli. Onnes vihdoin ja viimein sitten tulee vastahyökkäys, joka kyssää siihen, että huolimatta syöttö. Ja Suomi vaihtaa, Kanada vaihtaa. Sitä veskari lämpimänä, että vähän kohottelee. Rick Nevaro tarvaa kanadalaistelaista keskialueen. Niin hänen mielestä olisi tärkeää myös kysyä niiltä naisilta. Niin Kuidas synnib laul? Küsida naistelt ka siis ne oma, kuidas see laul tuleb? Ja kuidas, mille pärast need laulut on igaühele tähtsad. Et kui mina näiteks eile küsisin Kukamanni käest, et mis on sinu siuke kõige südamelähedasem laul või sulle oluline, mis sa oled teinud, siis selle peale ütles Kukamanni, et oi, et ma nagu ei oskagi sulle öelda, et ma olen nagu teistele teinud laulusid. Mis sulle nagu endale on kõige tähtsam laul või mis sulle kõige rohkem meeldib või mis on sinu südamele olnud kõige parem see laul. Ja ta ütleb, et aga ma ei olegi teinud oma südamele, ma olen teinud teistele, et ma olen teinud teiste südametele need laulud, et mul ei olegi sellist laulu, et see jah, ta nüüd vastas. Et sealt saab ka nagu et hiljem, kui et kuidas need lauluemad nagu erinevad ja saab kuidagi nagu uurida, et sellest tuleb film, samas sellest tuleks ka mingi siuke andmete kogum või asi. Et kõik see asi ei pea olema filmi sees, aga lihtsalt sellepärast, et korjata need vanad asjad ja mõtted veel ja see pärimus, et see materjal oleks. Ja materjal, siis see on küll Pekal see sama idee, et kõik ei pea filmi sees olema, aga küsib, korjab materjali ja küsib inimeste käest ja võib-olla kasutab, võib-olla ei kasuta. Et siis võiks ju üks partner olla ka see Obinitsa muuseumid ära ja kes nagu mässaks sellest pärimuse poolega. Joo, hänenkin mielestä siis tässä työssä voisi olla silloin mukana tämä Obinitsan museo olla niin kuin silloin työparina niin, että saisi nimenomaan tämän alueen paikalliset laulut ja laulajat. Siis kohalikut laulut ja laulijat. Ja se on hyvä idea. Ja Pekalle ütles, että se on. Joo, siis mehän emme tunnemme vain Obinitsaa, emme tunne mitään muuta. Meillä ei tunne Setumaat siis yltse. Vaikka Sarvika käisimme koos yksi-kaksi kortaa Paatses ja Värskas, aga me ainut Sellekanti. Siis meidän työ on muutenkin Meksikossa. Me aina tunnemme vain yksi kylä siinä paikassa. Mehikossa on se sama. Samas te võtate sellest ühest külast nagu maksimumi. Et see on jälle see, et pead tegema mingid valikud, et kas sa võtad igalt poolt ja natukene või sa võtad ühe koha ja põhjalikult ja kui sa oled ühes kohas selle asja juba põhjalikult teinud, siis tegelikult see natukene ka mujal sama. No niin, antaa. Ei lentänyt. Sä et ole liikkunut tarpeeksi. Joo. Mikä taiteilijoilla on usein. Kyllä siinä aikamoiset mouset tulee niinku. Jäätään siitä. Sä saat aloittaa, kun sä taadat. Antti, mennään. Voidaan jakaa siitä. Tekeminen on elämää.
Juhlikaan täysykä yli musta näin. Olet armaasi